Väkeviä alkoholijuomia tuotetaan nykyisin lähinnä teollisesti ja niitä kutsutaan muutamilla eri nimillä, joista ensimmäisenä tutustumme viskiin. Viskit jaotellaan usein niiden valmistusaineiden ja alkuperän perusteella. Skotlantilainen viski sisältää yleensä 40–70% alkoholia. Sitä kypsytetään tammitynnyreissä vähintään 3 vuotta. Kaikki skotlantilainen viski on aikojen alussa tehty mallasohrasta. Kaupalliset tislaamot alkoivat sitten valmistaa viskiä myös vehnästä ja rukiista 1800-luvulla. Skottiviski tunnetaan usein savuisuudestaan, joka syntyy itäneen ohran kuivaamisesta turpeen poltossa syntyvässä savussa. Nykyään mallasohran lisänä voidaan käyttää muiden viljojen kokonaisia jyviä. Lisäaineena voidaan käyttää myös karamelliväriä. Suurin osa skottiviskin kypsyttämisessä käytetyistä tynnyreistä laivataan sinne Yhdysvalloista, koska bourbon-tynnyriä saa käyttää vain kerran bourbonin kypsentämisessä, minkä jälkeen se edullisesti myydään pois. Irlantilainen viski taas on tyypillisesti 3 kertaan tislattua, mikä tekee siitä pehmeämmän ja kevyemmän kuin skottiviski. Irlantilainen viski on tunnettu kevyestä ja pehmeästä suutuntumastaan ja maustaan. Se on yksi maailman vanhimmista tislatuista alkoholijuomista. Sitä on tislattu Irlannissa 500-luvulta asti. Viskin väri vaihtelee vaaleankultaisesta tummaan meripihkaan. Irlantilaisen viskin tislauksessa käytetään pannutislausta ja myös kolonitislausta. Bourbon-viskiä alettiin valmistaa Yhdysvalloissa maissista, koska eurooppalaisten mukanaan tuoma ohra ei kasvanut Amerikassa kunnolla. 1800-luvulla bourbonia valmistettiin eniten nykyisen Kentuckyn ja Tennesseen osavaltioiden alueella, sillä siellä oli sopiva vesi ja maaperä. Kieltolain aikaan 1920-luvulla bourbonin tislausperinne hiipui ja juoman valmistus lähti merkittävään nousuun vasta 1900-luvun lopulla. Nimitys Bourbon tulee Kentuckyn osavaltion Bourbonin piirikunnasta, josta viskin valmistus on alkanut. Suurin osa Bourbon viskistä valmistetaan edelleen Kentuckyssä, kuten tunnetuin Bourbon Jim Beam, jota on valmistettu 1700-luvulta saakka. Määräysten mukaan bourbonin raaka-aineesta vähintään 51% on oltava maissia. Tisle täytyy kypsentää sisältä voimakkaasti hiilletyissä ja uusissa tynnyreissä, jotka on tehty amerikkalaisesta tammesta. Jos tislettä on kypsytetty tynnyrissä yli 2 vuotta, juomaa saa kutsua nimellä Strike Bourbon. Ikä on merkittävä etikettiin, jos kypsennysaika on alle 4 vuotta. Sitä vanhemmissa tuotteissa ikää ei tarvitse merkitä. Bourbon valmistetaan ja kypsennetään samalla tavalla kuin muutkin viskit, mutta Bourbon viskit säilötään uusiin tammitynnyreihin. Maissiviski on huomattavasti nopeammin kypsyvää kuin mallasviskit. Monet Bourbon viskit saavuttavatkin parhaan makunsa huomattavan nuorina, jopa 4–6-vuotiaina. Nuorten Bourbon viskien suurin ero skotti- tai irlantilaisviskeihin on makeus. Bourbon viskien makeus jakaa mielipiteitä, mutta myös iäkkäät bourbonit saavuttavat kuivan, lähes puisevan maun viimeistään 8–10-vuotiaina. Ruisviski taas valmistuu pääosin rukiista, mikä antaa juomalle mausteisen ja pippurisen luonteen. Hassuna pikkunyanssina mainittakoon, etteivät suomalaiset ruisviskin tuottajat, kuten Kyrö Distillery, saa kutsua tuotettaan ruisviskiksi, sillä nimi on kiinnitetty kanadalaisille, jotka taas eivät välttämättä laita ruisviskiin ruista lainkaan. Gin. Vuonna 1690 Britanniassa tuli voimaan laki, jolla pyrittiin rohkaisemaan kansallista viinan tuotantoa lakkauttamalla monopoli ja alentamalla brittiläisten alkoholijuomien veroja.
Gin oli jo aiemmin kehitetty hollantilaisesta Geneveristä ja lakimuutoksen seurauksena siitä tuli maassa hyvin suosittua. Vuonna 1729 Englannissa tuotettiin jo yli 4 miljoonaa gallonaa giniä. Kaupunkiköyhällisten suosima juoma oli usein huonolaatuista ja se saatettiin maustaa katajanmarjojen sijaan havupuutärpätillä. 1700-luvun jälkipuoliskolta alkaen Britannian parlamentti onnistui hillitsemään ginin kulutusta lainmuutoksilla, rajoituksilla ja tuotannon valvonnalla. Juomaa sai kutsua giniksi vain jos se oli maustettu katajanmarjoilla, eikä se ollut liian makeaa tai yli 50%. Vähittäiskauppiaat usein kuitenkin tislauttivat juoman uudelleen ennen myyntiä ja makeuttivat sen itse. Makua voimistettiin myös pippurilla ja muilla mausteilla. Ginin valmistus perustuu maatalousperäiseen alkoholiin, useimmiten viljaetanolin maustamiseen ja uudelleen tislaukseen. Valmistus alkaa puhtaasta, neutraalista alkoholista, joka muistuttaa vodkaa. Alkoholiin lisätään katajanmarjoja sekä muita kasveja, kuten korianterin siemeniä, sitruunan kuorta, angelikan juurta tai kanelia. Maustaminen voidaan tehdä 3 eri tavalla. Tislaamalla, jolloin mausteet lisätään suoraan pannun alkoholin sekaan ennen tislausta. Höyryuutolla, jossa mausteet asetetaan koriin tislauspannun yläosaan, jolloin nouseva alkoholihöyry imee aromit itseensä. Myös puhtaasti uuttamalla ja nyt mausteita liotetaan alkoholissa ennen tislausta. Seos siis tislataan uudelleen, jolloin aromit tiivistyvät ja juomasta tulee kirkasta. Lopulta valmis tisle laimennetaan vedellä pullotusvahvuuteen, joka on vähintään 37,5 tilavuusprosenttia. Tosin nykyisin giniä valmistetaan myös sekoittamalla erikseen ostettu makuaine ja laimennettu etanoli keskenään. Genever tai Genever on perinteinen hollantilainen ja belgialainen väkevä alkoholijuoma, jota kutsutaan usein ginin äidiksi. Se on suojattu alkuperäisnimitys ja aitoa Geneveriä saa valmistaa vain tietyillä alueilla Hollannissa ja Belgiassa sekä osin Saksaa ja Ranskaa. Genever on alankomaalainen katajanmarja viina, joka kehitettiin ruoansulatusvaivoihin 1500-luvulla Hollannissa ja Belgiassa. Ja se on myös ginin kantamuoto, kuten mainittu. Genever on Hollannissa edelleen erittäin suosittu alkoholijuoma. Geneverit tislataan useaan kertaan ruis-, ohra- ja maissimaltaiden sekoituksesta, jolloin juomaan jää viljan maku. Viimeisessä tislauksessa lisätään mausteet, kuten anis, korianteri ja katajanmarjat ja muut kasvit tislaamon oman reseptin mukaan. Makua pehmennetään pienellä määrällä sokeria. Vaikka molemmat gin ja Genever maustetaan katajanmarjoilla, ne eroavat toisistaan merkittävästi. Gini valmistetaan neutraalista vilja-alkoholista, kuten vodka, mutta Geneverissä käytetään mallasviiniä, joka tislataan ohrasta, rukiista tai maissista. Mallasviinin ansiosta Genever muistuttaa maltaan enemmän viskiä kuin giniä. Se on maltaisampi, viljaisempi ja täyteläisempi. Gini on usein erittäin voimakkaasti katajanmarjainen ja yrttinen, kun taas Geneverissä katajanmarjan maku on maltillisempi ja tasapainossa viljaisuuden kanssa. Brändi. Brändi on yleisnimitys viinistä tislatulle ja tammitynnyrissä kypsennetylle väkevälle alkoholijuomalle. Sen nimi johtuu hollannin kielen sanasta brandewijn, joka tarkoittaa poltettua viiniä. Juoman pohjana käytetään käynyttä hedelmämehua, useimmiten valkoviiniä. Rypäleiden lisäksi raaka-aineena voidaan käyttää esimerkiksi omenoita, päärynöitä tai aprikooseja. Tämä seos sisältää pektiiniä reippaasti, joten metanolin erotus tislauksessa on tärkeää.
Kuitenkaan kaikki valmistajat eivät ehkä sitä erota, sillä sekoittuessaan etanoliin ja suureen vesimäärään metanolin vaikutus osin kumoutuu. Viini tislataan alkoholipitoisuuden nostamiseksi ja aromien tiivistämiseksi. Tislaus voi tapahtua joko pannu- tai kolonitislauslaitteistossa. Hyttysiä alkaa olemaan. Valmis tisle siirretään tammitynnyreihin, jossa se saa tyypillisen meripihkan värinsä ja pehmeän makunsa. Eurooppalaisten säädösten mukaan brändiä on kypsennettävä vähintään vuosi tai 6 kuukautta pienissä tynnyreissä. Ennen pullotusta juomaan voidaan lisätä karamelliväriä ulkonäön tasaamiseksi tai pienen määrän sokeria maun pyöristämiseksi. Vaikka brändiä valmistetaan ympäri maailmaa, tietyillä alueilla on omat suojatut nimityksensä ja tarkat valmistussääntönsä. Konjakkihan on Ranskan konjakin alueelta peräisin oleva brändi, joka tislataan kahdesti kuparipannossa. Armagnac valmistuu Ranskan Gascognessa, se tislataan tyypillisesti vain kerran. Calvados tislataan Normandiassa omena- tai päärynäsiidereistä. Ja Pisco on Chilen ja Perun perinteinen rypälebrändi. Lopuksi voidaan todeta, että kaikki konjakit ovat brändejä, mutta kaikki brändit eivät ole konjakkeja. Seuraavana rommi, joka on sokeriruoasta tislattu väkevä alkoholijuoma, jonka juuret ovat vahvasti Karibian alueella. Toisin kuin monet muut väkevät juomat, rommilla ei ole yhtä maailmanlaajuista valmistusstandardia, mikä tekee sen makuprofiilista erittäin monipuolisen. Valtaosa maailman rommeista valmistetaan melassista, joka on sokerituotannon sivutuotteena syntyvä paksu tumma siirappi. Niin kutsuttu maatalousrommi valmistetaan suoraan tuoreesta ruokosokerimehusta, mikä antaa sille ruohoisen ja maanläheisen maun. Raaka-aineeseen lisätään vettä ja hiivaa, joka muuttaa sokerit alkoholiksi. Käymisen kesto vaihtelee. Nopea käyminen, pari vuorokautta, tuottaa kevyempiä rommeja, kun taas pitkä käyminen, jopa useita päiviä tai viikkoja, tuottaa aromikkaampia ja raskaampia rommeja. Käynyt neste tislataan joko pannutislaimella tai kolonitislaimella. Tislauksen jälkeen rommi on kirkasta. Väri ja maku kehittyvät tammitynnyreissä, joissa on aiemmin voitu kypsyttää vaikkapa bourbonia. Trooppinen ilmasto nopeuttaa kypsymistä, huomattavasti verrattuna esimerkiksi viskiin. Lopuksi eri-ikäisiä ja tyyppisiä rommeja sekoitetaan, jotta saavutetaan haluttu makukokonaisuus. Tequila on meksikolainen väkevä alkoholijuoma, jota valmistetaan yksinomaan sinisestä agavesta. Se on suojattu alkuperäisnimitys, eli aitoa tequilaa saa valmistaa vain 5 tietyllä alueella Meksikossa, joista tunnetuin on Jaliscon osavaltio. Tequilan valmistus on tarkkaan säädelty prosessi. Niin sanotut jimadorit korjaavat 7-10 vuotta kypsyneiden agavejen ytimet, eli kävyt, jotka voivat painaa 10 kiloja. Agaven ytimet halkaistaan ja niitä paahdetaan suurissa uuneissa, jolloin tärkkelys muuttuu sokeriksi ja käymiskelpoiseksi tavaraksi. Paahdetut ytimet murskataan perinteisesti suurella kivimyllyllä, jotta mehu saadaan erotettua kuiduista. Mehuun lisätään vettä ja hiivaa, jolloin se alkaa käydä. Neste tislataan tyypillisesti 2 kertaa kupari- tai terästislaimissa puhtaan ja kirkkaan alkoholin saamiseksi. Tequilaa voidaan kypsyttää tammitynnyreissä, mikä antaa sille väriä ja pehmeyttä. Lopulta juoma laimennetaan vedellä pullotusvahvuuteen, joka on yleensä noin 35–40%. Erikoisuuksia on absintti, joka on voimakas, tyypillisesti vihreä ja aniksenmakuinen yrttitisle, joka tunnetaan historiassa vihreänä haltijattarena.
Se ei ole likööri, sillä siihen ei periaatteessa lisätä sokeria valmistusvaiheessa. Absintin sielu on pyhä kolminaisuus, koiruoho, anis ja fenkoli. Näitä yrttejä liotetaan korkeaprosenttisessa neutraalissa alkoholissa, yleensä viini tai viljatisle. Tärkein aineosa on koiruohon lehdet ja kukat, jotka sisältävät tujonia. Yrttiseos tislataan, tuloksena on kirkas neste, jota kutsutaan nimellä blanche tai la bleue. Ranskan lausuntani ei ole hyvä. Jos halutaan perinteistä vihreää absinttia, tisleeseen lisätään uusia yrttejä kuten iisoppia ja sitruunamelissaa. Niiden sisältämä klorofylli eli lehtivihreä antaa juomalla sen värin ja lisää maun monivivahteisuutta. Valmis juoma on erittäin vahvaa, yleensä 45-74%, joten se pullotetaan tällaisenaan aromien säilyttämiseksi. Absinttia ei juoda shottina. Perinteisessä rituaalissa absintti kaadetaan lasiin ja sen päälle asetetaan reikäinen lusikka ja sokeripala. Jääkylmää vettä valutetaan hitaasti sokerin läpi, jolloin juoma muuttuu sameaksi. Tekeekö absintti sitten hulluksi, kuten tarina kertoo? Lyhyt vastaus on, että ei tee. Myytti absintin aiheuttamasta hulluudesta, hallusinaatioista tai väkivaltaisuudesta on peräisin 1800-luvun lopun mustamaalauskampanjoista ja silloisesta huonolaatuisesta alkoholista. Absintin sisältämää koiruohoa ja sen vaikuttavaa ainetta tujonia pidettiin syynä absintismiin. Nykytutkimusten mukaan tujonipitoisuudet ovat absintissa niin pieniä, että ihminen kuolisi alkoholimyrkytykseen kauan ennen kuin tujoni ehtisi vaikuttaa aivoihin hallusinoivasti. Mutta absintti on poikkeuksellisen vahvaa, 45-74%. Niinpä historialliset hulluuskohtaukset johtuivat todennäköisesti vakavasta alkoholismista ja erittäin vahvan viinan nopeasta nauttimisesta. Toisaalta 1800-luvulla halpoja absinttikopioita värjättiin joskus myrkyllisillä aineilla, kuten kuparisulfaatilla tai antimonilla, jotka aiheuttivat todellisia terveysongelmia. Viiniteollisuus ja raittiusliikkeet levittivät kauhutarinaa absintista vähentääkseen sen suosiota, mikä johti juoman kieltämiseen monissa maissa 1900-luvun alussa. Akvaviitti. Nimi tulee latinan sanasta aqua vitae, elämän vesi, ja se on perinteinen pohjoismainen maustettu viina. Se muistuttaa giniä, mutta katajanmarjan sijaan sen hallitseva maku on kumina tai tilli. Akvaviitti valmistetaan hyvin samalla tavalla kuin gin, mutta eri mausteilla. Raaka-aineena käytetään neutraalia alkoholia, joka on tislattu perunasta. Tämä on tyypillistä Norjassa tai viljasta, joka taas on tyypillistä Ruotsissa tai Tanskassa. Alkoholi maustetaan tislaamalla se yhdessä yrttien ja siementen kanssa. EU-säädösten mukaan akvaviitin on maistuttava ensisijaisesti kuminan tai tillin siemenillä. Muina mausteina käytetään usein korianteria, fenkolia, anista tai sitruunan kuorta. Viina on suomen kielessä sekä yleisnimitys kaikille väkeville alkoholijuomille sekä oma erityinen tuoteryhmänsä. Suomalaisessa lainsäädössä ja perinteessä viinalla tarkoitetaan usein maustamatonta, viljasta tai perunasta tislattua kirkasta juomaa, joka poikkeaa vodkasta valmistusasteensa perusteella. Viinan valmistus noudattaa pitkälti samaa kaavaa kuin vodkan, mutta tavoitteena ei välttämättä ole täydellinen mauttomuus. Raaka-aine, joka on Suomessa yleensä ohra, jauhetaan ja sekoitetaan veteen. Tärkkelys muutetaan sokeriksi entsyymien avulla. Mäskiin lisätään hiiva, joka muuttaa sokerit alkoholiksi ja hiilidioksidiksi. Tuloksena on noin 10-12% käymisliuos. Suomessa viinaan käytetään yksinomaan jatkuvatoimista kolonitislausta, esimerkiksi Koskenkorvan tehtaalla.
Tislausprosessi on niin tehokas, että se poistaa lähes kaikki epäpuhtaudet, mutta jättää usein häivähdyksen raaka-aineen omaa luonnetta. Korkeaprosenttinen tisle laimennetaan puhtaalla vedellä nautintovahvuuteen, joka on yleensä 30–38%. Viinaan voidaan lisätä pieni määrä sokeria noin 0,5 grammasta 3 grammaan litraa kohti pehmentämään makua. Mikä on sitten suurin ero vodkaan, joka on yleensä täysin sokeroimatonta? Mitä eroa on viinalla ja vodkalla? Vaikka termejä käytetään ristiin, eroja on. Vodkassa vaatiin kansainvälinen standardi erittäin korkeaa puhtausastetta ja neutraaliutta. Sitä ei yleensä sokeroida. Perinteinen suomalainen viina, kuten Koskenkorvan viina tai Leijonaviina, joka on usein hinnaltaan hieman edullisempaa ja maultaan aavistuksen makeampaa lisätyn sokerin vuoksi. Ja vodka on maailman kenties tunnetuin ja puhtain väkevä alkoholijuoma. Sen nimi juontuu vettä tarkoittavasta slaavilaisesta sanasta vada, josta vodka on hellittelymuoto eli diminutiivi. Toisin kuin viski tai konjakki, vodkan tavoitteena on useimmiten olla mahdollisimman neutraali, kirkas ja hajuton. Vodka voidaan teoriassa valmistaa mistä tahansa tärkkelystä tai sokeria sisältävästä raaka-aineesta, josta yleisimpiä ovat viljat kuten vehnä, ruis tai ohra sekä peruna. Myös rypäleitä ja sokerijuurikasta käytetään. Raaka-aineet keitetään veteen, jotta tärkkelys muuttuisi sokeriksi. Tämän jälkeen lisätään hiiva, joka käyttää sokerin alkoholiksi. Vodka tislataan lähes poikkeuksetta suurissa kolonneissa erittäin korkeaan alkoholipitoisuuteen, noin 96%. Tämä poistaa melkein kaikki epäpuhtaudet ja raaka-aineen omat maut. Tislauksen jälkeen vodka suodatetaan usein aktiivihiilen läpi, joskus suodatuksessa käytetään jopa hopeaa. Suodatus tekee vodkasta entistä pehmeämpää ja poistaa loputkin sivumaut. 96% tisle laimennetaan puhtaalla vedellä nautintovahvuuteen, joka on yleensä 40%. Veden laatu on kriittinen tekijä lopputuloksen kannalta. Vaikka vodka on neutraalia, tarkkamaista ja huomaa eroja vehnästä, tuottaa usein pehmeän ja hieman sitruunaisen lopputuloksen, esimerkiksi Absolut. Ruistisle antaa hieman mausteisemman ja rukiisemman luonteen, kuten Belvedere. Ohra on tyypillinen suomalaiselle vodkalle, usein erittäin puhdas ja kevyt, esimerkiksi Finlandia. Peruna tuottaa usein hieman täyteläisemmän ja kermaisemman suutuntuman, esimerkiksi Chopin. Dimitri Mendelejevin ja vodkan välinen yhteys on yksi historian sitkeimmistä tieteellisistä myyteistä, vaikka moni uskoo hänen keksineen 40% vodkan, totuus on silti hiukan arkisempi, mutta kemiallisesti mielenkiintoinen. Väitetään, että Mendelejev totesi väitöskirjassaan 40 olevan ihanteellinen pitoisuus maun ja fysiologisten vaikutusten kannalta. Todellisuudessa Venäjän hallitus asetti 40% standardin jo vuonna 1843, eli silloin kun Mendelejev oli vasta 9-vuotias. Syy oli puhtaasti verotuksellinen. Se helpotti alkoholipitoisuuden mittaamista ja verottamista. Puhutaan myös toisesta väitöskirjasta. Vuonna 1865 Mendelejev todellakin puolusti väitöskirjansa otsikolla alkoholin ja veden yhdistämisestä. Häntä ei kiinnostanut juomasekoitukset, vaan liuosten tiheys. Hän huomasi, että kun sekoitetaan litra vettä ja litra etanolia, lopputulos onkin vähemmän kuin 2 litraa. Tämä johtuu molekyylien välisistä voimista ja pakkautumisesta. Mendelejev myytti vahvistui erityisesti 1990-luvulla, kun vodka-brändi Ruski Standard alkoi käyttää Mendelejevin nimeä markkinoinnissaan.
He väittivät tuotteensa perustuvan Mendelejevin täydelliseen kaavaan, mikä loi kuluttajille mielikuvan tieteellisesti optimoidusta viinasta. Tässä oli muutama fakta tislatusta alkoholista, mutta näihinkään ei kannata puhtaasti luottaa. Alkoholia voi nauttia sopivasti iloon, mutta suruun se ei auta. Pahentaa vaan. Kiitos.